Tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä videossa pitäisi nyt näkyä, tai siis kuulua mikrofoni. Ja joo. Mä oon grindannut pikkasen. Elikkä mä oon tullut ostuun tunsi tossa 1,54 biljoonaa. Joo. Ja näin. Mä voin tullut kaikkea. Se Mr. Dodge niin se antoi mulle tämmösiä hyviä. Sitten Rebirth. Mä rebirthasin ihan niin monta kertaa, että Niistä kukaan ei jaksaisi niin monta kertaa. Wow, laittini tulee sieltä. No niin, Super Slow, mene joo. Okei, ehkä vielä niin. Mä tiedän, että tuolta ei löydy mitään hyvää, mutta silti Eppne, joo, medium tulee sieltä. No niin, sieltä tulee Fast ja Super Slow, juu. Super Slow tulee sieltä. Sun leikkitavaroita. Joo. Sieltä tulee tutta. Mä teen videot.